Tällä lavalla esiintyy hetken kuluttua The Shoe Shiners, jonka perustava jäsen on tässä Rane Raitsikka. Mistä idea lähti tällaisen trion Dave, Mario ja sinä perustamiseen? No tässä pitää panna krediitti. Se on sun idis. Miten niin? Se se on sanonut, että se on ollut tulla soittaa tähän ohjelmaan pari suomalaisen kanssa, niin siitähän se lähti. Periaatteessa mä ajattelin, että jos sehän pitää tehdä, mulla on Marion kanssa tää Balls-historia ja Dave on tietenkin Dave. Iso kunnia soittaa sen kanssa, ne lähti mukaan, niin siitä lähti Shoe Shiners. Meillä olisi tarkoitus vetää niinku lokakuussa vähän keikkoa täällä. Tää nimi on aika vänkä, siis Kengän kiillottajat. Joo. No. Mistä se tuli? Tavella oli kieltävät kengät silloin, kun tavattiin. En mä tiedä, mistä tulee. Lokakuussa aiotte tehdä isommankin kiertueen. Niin, ajateltiin soittaa vähän tämän ympäriinsä Suomeen. Minkälaisesta musasta puhutaan? Sulla on The Ramones-paita päällä. Niin on. Mahtaako Ramonesia kuulua teidän ohjelmistaan? Sittäkin voi tulla. Se ei olla ihan vielä päätetty, mitä tulee. En olisi ihmeessä, vaan niitkin olisi. Sä oot USA:ssa vaikuttanut vuosikausia ja tulit tuossa talvella piipahtamaan ainakin. Miltä Suomi on näyttänyt noin 19 vuoden poissaolon, 20 vuoden poissaolon jälkeen? Kyllä se näyttää hyvältä. Mulla oli niin nastaa täällä, että mä oon kelannut viettää vähän enemmänkin aikaa täällä. Näyttää tosi hyvältä. Ootko, kun olet vanha kitaristin riuhka, oot soittanut Lamassa ja oot soittanut Smäkissä ja niin edelleen, niin miltä tää suomalainen musiikkiympäristö eli skene näyttää? Mä en oo sitä paljon nähnyt. Sä oot soittanut joka puolella niin, kaikkien kanssa. Niin, kyllä se ihan hyvältä näyttää. Mä kävin tsiikaan vähän suomalaista räppiä, se oli hyvää. Ja sitten mä olin Ismon festivaalikeikkaa katsoa tai siitä treeniä katsoa, se oli tosi hyvä. En mä oikein muuta, en sillä oikein tiedä. Mä oon pelannut lätkää, ottanut iisesti ja hengannut familyn kanssa ja viettänyt tätä. Tää toimii hyvin. Tässä kiertue lokakuussa, mitä sä meinaat nyt loppukesän tehdä? Varmaan notkuu tässä friendien kanssa ja soittaa Ballsia kanssa puistobluesissa ja käydään ehkä Tallinnassa. Juteltiin, jos Dave kanssa tosta pääsis nopein. Tosta pääsis nopeasti, niin. Mutta soittakaa sitä ennen. Mitä tänään kuullaan? Tänään tulee Supremes and Where Did Our Love Go. Olkaa hyvä. Baby, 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 don't you leave me. Please don't you leave me. Home by myself. I got this yearning. No more, baby, baby.
Don't you want me? Don't you want me no more?